Hei Mikko, taas me nähdään. Vuosi on vierähtänyt. Mitäs uutta teille kuuluu? Moi, kyllä. Vuosi on vierähtänyt ja Profiinissa moni asia on mennyt eteenpäin ja täällä Seinäjoen asuntomessa olemme yli 10 kohteessa mukana. Täältä löytyy monenlaisia kohteita aina pienemmistä omakotitalokohteista kerrostalokohteeseen asti. Osaatko sanoa syytä, miksi lasiliukuseinät ovat tällä hetkellä niin suosittuja? Ihmiset haluavat tänä päivänä käyttää tiloja tehokkaasti ja lasiliukuseinä on sellainen tuote, missä pystyy yhdistämään tyylikkään arkkitehtuurin, viimeistelyn, designin ja saadaan sitä tilankäyttöjen tehokkuutta. Pystytään yhdistämään olohuoneita ja terassia aivan uudella tavalla. Miten nämä toimivat sitten Suomen sääolosuhteissa? Profin on kehittänyt lasiliukuseinän yli 20 vuotta sitten ja tuote on tehty nimenomaan pohjoisiin olosuhteisiin. Lumi, vesi, jää on niitä elementtejä, joiden kanssa me täällä kuitenkin arkisesti elämme ja tuotteen tulee kestää esimerkiksi talvipakkaset ja kovat lumisateet. Ja minkälaista materiaalia ne sitten ovat, että ne kestävät? Tuotteiden karmit ja puitteet on yleensä puuta, mutta tuotteen saa ulkopuolelta alumiiniverhottuna. Kuten tämä tuote on, niin on puurakenteinen ja ulkona hyvä säänsuoja alumiiniverhoksen kautta. Minkälaisiin kohteisiin lasiliukuseinän voi asentaa? Lasiliukuseinän voi sanoa sopivan kaikenlaisen rakentamiseen. Se sopii pienempiin piharakennuksiin, mökkeihin, loma-asuntoihin, omakotitaloihin ja kuten täällä Seinäjoen asuntomessulla, niin kerrostalokohteesta löytyy lasiliukuseiniä. Voi sanoa, että mitä pienempi tila, niin sen paremmin se tilankäytön tehokkuus tulee lasiliukuseinän kautta esille. Suurissa kohteissa se tuo valoa ja avaruutta, kun lattiasta kattoon lähtee lasia, joka seinä liukuu auki. Ja se tuo sitten sisustamiseen sitä kautta taas uusia ulottuvuuksia. Helpottaa kalustamista. Pystyy laittamaan sohvan, puutarharyhmän, muun. Ei tarvitse välittää sen oven aukaisusta, kertaa lasiliukuseinässä nimensä mukaisesti tuote liukuu seinän suuntaisesti. Eli pelkkää positiivista. Pelkkää positiivista avaruutta.